Goravi Goff väliin, vielä kerran Suomen alueelle kiekko Venäjältä tulee ja Venäjä vaihtaa myöskin vielä vajaa parikymmentä sekuntia erää jäljellä vielä yhteen hyökkäykseen mahdollisuuksia, kun kiekko on Lepistöllä, syöttötila aivan ei löydy, Lepistö löytää keskeltä sieltä Kapasen, Tapanen vie kiekon hyökkäysalueelle, sekunnit kuluvat, nyt pitäisi kiekko toimittaa maalille, Tapanen ei vain sitä saa toimitettua sinne ja sitten se nappaa sieltä vielä Zaribov ja tällä tavalla ensimmäinen erä on ohitettu ja ensimmäinen erä jännittävä mielenkiintoinen erä, joka päättyy numeroissa 0-0. Todella jännittävää, hyvää peliä ja niin kuin näkyy, niin siellä on koko venäläisorkestra paikalla. Tässä on kysymyksessä niin sanottu Bolshoi-teatterin ensimmäisen erän esitys, jossa pääosia esittää Suomen joukkueesta Leo Komarov ja sivuosissa ovat Zaribov, Morozov, Terezenko, Jemelin ja Nikulin. Ensimmäisen erän jälkeen 0-0.